jos tässä sitten mitään kummempaa muutosta tapahtuu. Niin tämän päivä päivältä vähän lämpenee. Huomenna mennään laajalti yli 5 asteen. Ja perjantaina oikeasti jo 10 astetta vaarassa. Nämä on kyllä huvittavia nämä lämpötilat. Jopa 10 astetta. Mutta tästä eteenpäin, kun mennään tuon perjantain jälkeen, niin yksi pieni sadealue vielä viikonloppuna menee sitä yli. Ja siinä voi tulla lunta vaan keskiosaa. Mutta sen jälkeen lämpöä. Ei näille voi kuin nauraa näille säille. Joo, mutta ensi viikko on lämpöisempi. 15 astetta jopa. Kyllä, kyllä. Semmosta. Tuo sää rupes naurattua. Tästä sitten jatkellaan. Juhani! Jääkiekkorapu... Niin, anteeksi. Tiedätkö, tuossa Antti Biiströmin.